Tervetuloa Matkamaailmaan mukaan maastoratsastusretkelle. Kävi tosiaan tässä sellainen juttu, että ystävänpäivänä sai 2 maastoratsastusta yhden hinnalla, niin varattiin sitten mun heppahullun kaverin kanssa. Mutta kävi kurjasti ja mun tämä heppahullu kaveri sairastui. Ja sitten oli tilanne, että mun pitäisi mennä yksin, koska peruutusehdot oli tuolla tosi huonot. Niin onneksi mun paras kaveri, joka ei ole mikään heppahullu eikä ole ratsastanut yli 10 vuoteen, niin oli silleen, että no hän lähtee mukaan. Ja nyt me ollaan sitten lähdössä ja mä tässä just ystäväni ovella olen koputtamassa, että nyt lähtään, ratsastaan. Selviää, onko se ratsastaminen niin kuin polkupyörällä ajamista. Että ei tarvitse harjoitusta, vain niin kuin kertoo taulut, että niitä pitäisi harjoitella säännöllisesti, että pärjää. Hyvää päivää! Onko täällä ratsastajia? Täällä ei ole kuin sepökoira. Täällä ei ole kuin sepökoira. Oletko valmis? Saavuttiin tänne tallille ja nyt on jännitys huipussaan. Tässä ihmetellään, miksi noilla hevosilla on tommosia huppuja päässä. No hei! Ja moi! Siellä ne. Jos me oltais hevosia, niin me oltais noin. Sitten tässä olisi joku mies, joka tulee siihen eteen. Saatiin jo kypärätkin päähän ja täällä sitä ollaan. Tuoksuu vähän sellainen heppa. Ystäväni päätti ratsastaa hevosen sijaan sebralla. Nyt pääsin kuule tänne ja hepaan selkään. Tämä on tällainen ihainen valkoinen uljas ratsu. Katso häntä. 2 tunnin vaelluksen aikana tuli opittua kaikenlaista uutta. Esimerkiksi se, että Islannin hevoset eivät matkusta Islannista tänne uimalla, eivätkä myöskään lentämällä itse. Vaikka harja välillä näyttääkin siltä, ettei siivet olisi mikään mahdoton lisävaruste. Ne kuljetetaan lentokoneilla, mutta hevonen on matkustaja, ei pilotti. Yksi yllättävimmistä asioista oli se, että Islannin hevonen saa lähteä Islannista, mutta paluulippua ei ole tarjolla. Kerta ulos, aina ulkona. Aika tiukka on maahanmuuttopolitiikka hevosilla. Kokemuksena oli kyllä aivan älyttömän mukava. Suosittelen lämpimästi.